Hei! Tämä on AT Lastenturvan tuoteesittely Britax Maxway turvaistuimesta. Britax Maxway on suunniteltu lapsille noin 9–25 kiloa. Britax Maxway on erittäin yksinkertainen rakenteeltaan ja se selittyy paljon sillä, että se on aina selkämenosuuntaan. Istuin kiinnitetään auton vöillä. Ja se saadaan erittäin napakasti autoon kiinni näillä vöiden lukitsijoilla. Turvaistuimessa on myös tukijalka, jolla se saa tukea auton lattiasta. Lisäksi istuimen mukana tulee tällaiset alakiinnitysvyöt. Ja nämä kiinnittyy sitten sinne etupenkin rakenteisiin kiinni. Kun tukijalka on tarpeeksi tukevasti autossa, tuonne ilmestyy vihreä indikaattori. 5-pistevyöt on erittäin helposti säädettävissä. Ja istuimessa on integroitu pääntuki, jonka avulla säätyy myös kätevästi nuo vöiden korkeus. Kun lapsi kasvaa, tarvitsemme lisää tilaa jaloille, jolloin istuimen voi kiinnittää tänne eteenpäin. Yksinkertaisen rakenteen ansiosta tämä istuin ei isolla jalkatilallakaan vie paljon tilaa auton syvyyssuunnassa.